Minun nimeni on Markku Tikka. Olin yläkoulussa koulukiusattu ja siitä lähtien olen miettinyt, että miten koulukiusattuja voisi auttaa. Tässä sarjassa menestyneet ihmiset, ketkä ovat olleet koulukiusattuja, kertovat heidän tarinansa, miten he onnistuivat menestymään koulukiusaamisesta huolimatta. Samalla mietimme heidän kanssaan, miten koulukiusaamisen voisi lopettaa. Tervetuloa mukaan! Seuraava vieraamme on tullut tutuksi 2000-luvun alun teknologiamaailmasta. Hän oli perustajaosakas Springways-nimisessä peliyhtiössä, jota pidettiin aikanaan yhtenä Euroopan lupaavimmista teknologiayrityksistä. Hänet noteerattiin kansainvälisessä mediassa Red Herring-lehden maailman top 10 teknologia-evankelistojen joukkoon. Ja Springtoys valittiin Time-lehden Euroopan top 50 tech-yritysten listalle vain muutama kuukausi sen perustamisen jälkeen. Tervetuloa, Panu Mustonen. Kiitoksia. Millainen lapsuus sulla oli? Itse asiassa mulla oli aika hyvä. Siis äiti oli opettaja, isä oli virkamies, Joensuussa oli hyvä olla ja hyvä kaveripiiri. Eli tavallaan sen ajan kun miettii, ja nyt kun katsoo jotain kuvia taaksepäin, niin ei olisi uskonut, että siitä hymypojasta tulee joskus niin kuin bisnespuolen tai varsinkaan teknologiapuolen ihminen. Joo. Ja silleen siis koti oli hyvä. Joo. Olin kyllä varmaan siskoksille, siis kun olin iltatähti, äiti ja isä jo 40-vuotiaita, niin mä sain ehkä vähän vapaammat kädet sitten kuin 6 ja 9 vuotta vanhemmat sisarukset. Joo. Olla ja näin. Ja silleen ihan kivasti kaikki, niin kun, tietenkin niin kun myöhemmin sellaiset, jotka siinä muokkasi kaveripiiri positiivisesti ja se turvallinen ympäristö. Minkä ikäisenä sulla alkoi tuo koulukiusaaminen? Se oli kyllä melko heti, kun mä menin niin kuin yläasteelle seiskalle. Ja se on se pahin aika. Se on se pahin. Ja sitten kun halusi olla, ei halunnut olla sitten sellainen ehkä tavallinen. Ei, että on Adidaksen lenkkarit ja täsmälleen samanlaista. Että näin myöhemmin ajateltuna, että ehkä joku klipon kravatti olisi voinut jättää käyttämättä yläasteella. Vähän ehkä niin kuin oli liian tosiaan näkyvä ja sellainen. Mutta se on toisaalta just harmi, että tavallaan niin kuin kouluympäristössä pitäisi niin kuin jotenkin niin kuin miettiä, mitä pukee päälle. Tai et mullakin oli kerran farkut, missä luki Bumblebee B, niin sitten se oli niin kuin taas sitten niin kuin huono asia. Joo, kyllä kun miettii. Se on tarkkaa hommaa. Että ja yläaste on paha ikä. On. Ja sitten siinä oli vähän se, että kun vanhemmat oli kuitenkin ja Joensuun pieni piiri, niin se oli pikkasen kuitenkin siihen aikaan se neuvo, että kovetu. Se oli sitä aikaa kyllä. Joo. Että ja että älä välitä. Nimenomaan, niin, että se menee ohi. Joo. Ja ei se ole kuin kiusaamista ja vähän niin kuin maahan heittämistä ja muuta. Ja itsellä onneksi sitten siinä, että pällikösti, mutta toisaalta myös se, että sitten tuli sellainen vaihe, että en mä nyt tiedä, ehkä se on nykypäivänä voisi sanoa vähän toksista, mutta sitten tuli sellainen, että Jumalan kautta rupean antaa takaisin ja kovetun. Joo. Ja näin. Et se tuli sitten, että siinä 9-luokalla se onneksi rupesi loppuun. Ja sitten tietenkin kun meni lukioon, niin sitten kaikki muuttui. Joo. Se on jännä, että lukioiässä sitten niin kuin ikään kuin ollaan jo kypsempiä ja se kiusaaminen jää niin kuin vähän taka-alalle. Joo. Ja meillä ehkä se on enemmän kuittailua sitten enää siinä vaiheessa. Niin, ja se on sellaista ystävällistä kuittailua. Niin, että meillähän oli varmaan yläasteella se yksi ongelma, että meillä oli tarkkikset sillä yläasteella. Joo. Että siinä oli selkeä sellainen, että se tarkkisjengi, jos sitä miettii, niin se oli vähän niiden duunikin, jos ajatellaan tätä päivää. Niiden duuni oli etsiä sieltä ne, jotka poikkesi siitä ruodusta. Niin.
Ja mä olin kyllä ihan silloin sellainen, että mä olin sellainen 55-kiloinen luikku, jolla oli sitä klipon kravatti, niin mä olin aika niin kuin helppo siinä. Joo. Mehän on oltu tekemisissä, meillä on ollut vähän yhteisiä bisneksiä tai tämmöisiä startuppeja, niin mä en ole ikinä huomannut susta mitään semmoisia niin kuin jälkiä niin kuin koulukiusaamista, mitä ehkä itsestä on taas niin kuin kuvitellut, että on jäänyt, niin miten sä pääsit eroon niin kuin siitä, tai jäikö sulle mitään niin kuin arpia siitä tai jälkiä? Ehkä siitä, siis ei sitä arpia jäänyt, mutta siitä jäi sellainen, että ei enää ikinä. Okay. Niin kuin siitä jäi sellainen, että sitten rupesin käymään esimerkiksi heti jo lukioalussa, että kun mä olin sellainen tosiaan 55-kiloinen niin kuin kukkakeppi, niin mä rupesin käymään kavereiden kanssa salilla. Et loppujen lopuksi lukiossa mä kävin niin kuin 10 kertaa viikossa. Mä kävin ennen kuin menin lukioon aamulla ja illalla niin kuin salilla. Ja mä rupesin harrastaa aikidoa ja sitten niin kuin ehdottomasti siinä vaiheessa tuli se, että sitten kun mennään inttiin, niin pitää mennä rajasisseihin. Ehkä se on niin kuin tullut sellainen, tai tuli siinä vaiheessa sellainen, että ei enää ikinä. Joo. Pystyit sä niin kuin näkemään ihmisistä, joita sä myöhemmin tapasit, että jos niillä oli taipumuksia niin kuin tämmöiseen niin kuin kiusaamiseen, niin aloit sä niin kuin varomaan tämmöisiä ihmisiä tai pystyit sä niin kuin käsittelemään niitä paremmin? Siis hassu juttu on ollut, että tässä on sitten aikuisiällä. Viimeksi itse asiassa viime keväänä törmäsin yhteen koulukaveriin. Ja hän tuli sanoa, että anteeksi, jos hän on kiusannut koulussa. Että sattumalta törmättiin. Ja sitten kun mä joudun oikein miettimään, että sä kyllä nyt kun niin. Ja kun hän sanoi, kun hän on tajunnut sen, että hän oli koulukiusaaja. Ja jos hän on sua kiusannut, niin hän on oikeasti niin kuin pahoillaan. Ja sitten mä sanoin, että hei, come on. Että tässä me molemmat ollaan ja näin. Ja elämä menee eteenpäin ja ne, mitä on tapahtunut ja kaikilla on oikeus muuttua, tulla paremmiksi. On, ja siis kyllähän siinä merkkaa niin kuin se, että hän on ajatellut sitä. Että hän niin kuin tuli sanoa niin kuin, 40 vuotta myöhemmin, että hei, hän on pahoillaan. Joo. Niin kuin kaikkien niiden puolesta, mitä hän kyllä. Hän oikeasti tarkoitti sitä. Mutta se ei, se kovetti, mutta ei silleen pahalla tavalla. Siis sillä tavalla, että se olisi jotenkin muuttanut sitä juttua, että se ajoo toiselle raiteelle ehkä, mutta sitten... Niin mitä se tarkoittaa ajoo toiselle raiteelle? No ehkä just se, että just kun tuli sitten se, että okei, että nyt mä rupean käymään salilla, nyt mä menen rajasisseihin, teen kaikkea niin kuin, ehkä niin kuin äijistyn. Mutta onneksi sitä nyt ei tullut liian äijämästä, että sitten vaan oppi solmimaan kravaatin oikein. Joo. Eli siitä oli tavallaan hyötyä sulle ja sä ikään kuin laitoit itseäsi parempaa kuosiin. Joo, oli kyllä sellainen. Ja sitten ehkä tajus sen, että pitää oppi ehkä lukea myös ihmisiä. Joo, tätä mä niin tarkoitin tuossa aikaisemmin justiin, että oot sä oppinut lukemaan ihmisiä sitten niin kuin myöhemmin ja miten sä niin kuin toimit, jos sä törmäät aikuisiellä tämmöisiä ihmisiä, jotka niin kuin selvästi, että niillä on vielä tämmöistä jotain kiusaamisen halua tai... Niin kuin... Mulla ei kantti kestä niitä yhtään. Ehkä se on siinä se vaikutus, että siis että sulla on niin kuin nollatoleranssi. Mulla on nollatoleranssi. Mä sanon sen suoraan ja sitten mä huomaan, että mä itse, että jos mä joskus rupean miettimään, että hetkinen, teenkö mä jotenkin väärin? Että pystykö tämä toinen niin kuin loukkaantua tuosta? Et silloin huomaa, että se on niitä asioita, mistä itsellä saattaa jäädä tuonne niin kuin nakuttaa tuonne takaraivoon. Että sitten menee kysyä, että hei anteeksi. Että oliko mä vähän liian tiukka. Että enhän mä tiedä loppujen lopuksi, mitä tässä tapahtuu. Että musta vaan tuntui siltä, että oli tapahtumassa jotain ja päätit jo puuttua siihen asiaan. Niin, sitten. Kyllä. Mutta kyllä se on vaikuttanut. Sillä tavalla, joo. Ootko sä hävennyt sitä, että sä oot ollut koulukiusattu? Kerron sen verran itsestäni, että mulla meni 35 vuotta, että mä edes puhuin siitä. Eli se oli niin kuin ihan valtava häpeän aihe, mitä piti niin kuin viimeiseen asti niin kuin suojella, että kukaan ei saisi
tietää siitä, niin ootko sä kokenut jotain samanlaista? En tiedä tosta, mutta ehkä siis sellainen, että sitten kun mä oon yrittänyt itse miettiä niitä hetkiä, että kun mä oon kotona sitten itkenyt ja sanonut äidille ja isälle, että taas oli hirveä päivä koulussa ja näin, niin niitä on hirveän hankala löytää sieltä ajatuksesta. Ne kyllä on niin kuin jotenkin painanut jonnekin sinne niin kuin unhoon, mutta ei silleen häpeetä, koska mä en niin kuin kato sitä niin päin, että mä olin se syy siihen, että olin niin kuin flamboyant tai muuta. Niin kuin, koska en mä niin kuin, taas silloin jo huomasin, että okei, mä olisin voinut vaan niin kuin mennä massan mukana ja ruveta niin kuin ns. Siihen normaaliuteen. Ja ei siis mulle silloin niin kuin yläasteellakaan ollut niin kuin vaihtoehto. Se ei ollut minä, joten en mä ole sitä hävennyt, mutta just toi, että sitten huomaan, että hirveän hankala, että ne muistikuvat siitä, että milloin on kunnolla kiusattu, on tosi, ei niitä löydy. Mieli painaa ne jonnekin niin kuin pimentoon. Joo. Se on kyllä niin kuin mystinen. Joo. Mutta kuitenkin niin kuin, sä oot puhunut tästä asiasta niin kuin joillekin läheisille sitten aikuisenakin. Kyllä, ja mulla on se hauska puoli, että aika paljon sitä Joensuun kaveripiiristä sekä yläasteelta että lukiosta ja siitä iästä niin on edelleen ystäviä. Ja kyllä me ollaan niin kuin puhuttu just siitä, että hetkinen, huomasit sä esimerkiksi ikinä, että mua kiusattiin tai jotain muuta kiusattiin. Että kyllä me ollaan siitä niin kuin puhuttu. Kerros muuten ihan mielenkiintoista toi, että onko ne itse edes huomannut, että on ollut kiusaamista vai onko ne luullut, että se on jotain kuittailua tai sellaista? Kyllä mä veikkaan, että aika paljon ne on ajatellut, että se kuuluu siihen. Että valitettavasti se silloin ehkä kuuluu siihen. Joo vähän niin kuin dissaamista, semmoista poikamaista. Ja sitten kun se tarkkis on ollut siinä, niin tarkkislaisethan niin kuin niiden pitikin tavallaan, pitikin käyttäytyä sillä lailla. Kyllä, ehkä se oli enemmän katu-uskottava. Niin, nimenomaan. Että sitä katsottiin, että okei, noi käyttäytyy noin. Että se on sitä, että ne lumipesee ja muuta. Että se on nyt vähän niin kuin homma. Joo. Ja osittain ehkä siinä vaiheessa myös opettajat. Ne katsoi niin, ja sitten vielähän silloin oli niin voimakas, sitä pojat on poikia. Aivan, joo. Ja silloinhan lakastiin myös kaikki ongelmat yleensä sitten niin kuin vähän niin kuin maton alle. Joo, että kyllä näin kuin myöhemmin kotonakin sai hakata lapsia ja kaikki oli vähän niin kuin sallittu. Kotona hakattiin ja koulussa hakattiin. Joo, mä en onneksi remistä saanut ikinä. Okei, joo. Niin kuin sä oot 80-luvun niin kuin lapsi, kun mä oon taas 70-luvun, niin silloinhan oli remmit ja tukistamiset ja muut oli ihan niin kuin arkipäivää. Mä oon 71 syntynyt. Että sä oot niin kuin seuraava sukupolvi. Teillä oli jo vähän helpompaa. Vähän helpompi onneksi. Joo. Työelämästä, niin kerro pikkasen niin kuin näistä suurimmista saavutuksista, että no siis ekana voi sanoa se, että toi Spring Toyshan on, siis sillä tavalla mä loin sen mun brändin. Mutta niin kuin, musta ei pitänyt yhtään tulla IT-alan ihminen. Että mä olin tyytyväisenä, luin Turun yliopistosta yleistä historiaa, keskityin Natsi-Saksaan vielä. Ja mä olin ihan sitä mieltä, että musta tulee historian tutkija. Ja sitten kaveri täältä Hausmarkilta niin kysyi 97, että hei, että hän tarvitsee tuolla se yleismies Jantusen ja vähän markkinointia katsomaan ja muuta heidän firmaa. Ja siihen aikaan peliala Suomessa oli ehkä 5-60 ihmistä, oli koko peliala. Mm-hmm. Ja sitten hyppäsinkin yhtäkkiä Turusta Helsinkiin, rupesin tekemään sitä. Sitten 99 itse asiassa muutama nokialainen käveli sisään ja kertoi, että heiltä on tullut sellaiset uudet väppipuhelimet ja kommunikaattorit, että väppipelit ja väppisisältö, kuule, tämä on se maailman muokkaaja. Ja me ruvettiin siellä miettimään, että ei helkkari, että toi olisi niin kuin kova juttu. Ekana piti niin kuin lukea vähän kirjoja, että miten businessplani tehdään ja englannin kielellä. Ja sitten se oli niin kova se Nokian pallo silloin, että sitten yhtäkkiä siihen tulee niin kuin Sonera ja Venture Capitalit sisään ja perustetaan yritys. Ja sitten kun siinä oli sen niin kuin ekana toimitusjohtajana ja kasvokuvana ja kun
siihen aikaan pitää muistaa, että se oli just sitä, että pääomasijoittajat sanoivat, että okei, että teitä on nyt alussa 15, teidän pitää puolen vuoden kuluttua olla 80. Ja jos ajatellaan, että Suomen peliala oli siinä vaiheessa joku ehkä noussut jo 80 ihmisen, niin sun piti niin kuin tuplata se yhdessä firmassa. Joo. Niin se oli sellaista niin kuin tosiaan hypeaikaa. Et sitten, ja myönnän suoraan, että se toi toisaalta se oman brändin, että oli kaikkialla. Ja kun me ollaan yhdessä naurettu just tätä 20 halutunta poikamiesmiljonääriä Suomessa, ja siellä vielä erikseen lukee, että on paperimiljonääri. Kerro nyt Suomen kansalle, että paljonko olisi tullut näppiä, jos olisi exitti tullut silloin ekana vuonna. Silloin se heti olisi tullut, kun jossakin suunnitelmissa, niin olisi sitä ehkä joku, tai sanotaan tokanakin vuonna, niin kyllä siitä varmaan joku 5-60 miljoonaa euroa olisi omalle tilille saanut. Joo. Kerro vielä tästä ikävästä tapahtumasta, mikä sulle tuli, eli sä sairastuit. Joo, no siis mullahan oli niin kuin ton kaiken hypeen jälkeen mä niin kuin rupesin elämään niin kuin tavallaan normaali elämää, että olen johtajina ja muissa niin kuin Elisalla ja Huaweilla ja IGT:llä kaikkea tätä. Ja sitten 2,5 vuotta sitten itse asiassa mun syntymäpäivä vielä oli, niin mä olin suomalaisena miehenä ajatellut, että mullapa on pieni keuhkokuume varmaan vaan jatkuu. Ja sitten mun hyvä ystävä sanoi, että ei tästä tule mitään, että hän jää sut yhteispäivystykseen. Ja sitten 2 viikkoa myöhemmin niin muuttuikin sitten verisyöpäpotilaaksi. Että ei ollutkaan ihan pieni keuhkokuume, että se oli hyvä syntymäpäivälahja vuonna 2023, että lääkäri sanoi, että sun hemoglobiini on 37, että nyt tutkitaan vähän tarkemmin. Ja se kyllä muutti niin kuin elämää, että nyt sitten on, mutta hyvällä tavalla. Mun mielestä, että oli se 27 vuoden niin kuin uraveto ja nyt on niin kuin sitten seuraava vaihe, joka on sitten se, että tappelee tämän syövän kanssa. Ja sä myös haluat auttaa muita, niin kuin sä oot tehnyt jonkinnäköisen koulutuksen, vertaiskoulutuksen. Siis mä oon käynyt vertaistukikoulutukset. Mä hyvin paljon, mä aloitin samalla TikTok-kanavan, ajattelin, että eihän sitä ketään kiinnosta sitä katsoa ja muissa somekanavissa, että kerron, että miten menee tsemppaan muita. Yhtäkkiä se on 2500 seuraa ja mulla on tosi paljon tulee viestejä ja myös soittoja niin kuin ihmisiltä, joilla on syöpä, sparraan, tsemppaan sekä niin kuin face to face puhelimessa että sitten tuolla niin kuin somekanavissa. Ja se on mulle niin kuin ehkä nyt se seuraava vaihe se tärkeä. Niin kuin seuraava taistelu. Niin kuin seuraava taistelu ja seuraava niin kuin auttaminen, koska tässä vaiheessa pitää sanoa, että toi HUSin syöpäkeskus aivan mieletön paikka. Ne pitää niin hyvä kunnossa kroppaan kuin pystyy ja mielen myös, niin sitten antaa sitä, niin kuin haluaa antaa eteenpäin. Se on todella hienoa. Ketkä ihmiset sun elämässä niin kuin on niin kuin auttanut sua ja ketä sä haluaisit niin kuin kiittää? No kyllä mä niin kuin ekana sanoisin, että koko kaveripiiri, silloin kun tämä syöpä löytyy, niin mullahan meni ekat viikot siihen, että mä joudun niin kuin kaveripiirin hoitaa, koska kaikki järkytty. Joo, mä oon kuullut ton muualtakin. Joo. Siis et suurempi ongelma on se, että miten ystävät ja sukulaiset voi. Joo, mutta he on ollut ihan hirveänä ison tukena. Mutta sitten mun tyttöystävä Johanna, me oltiin just ruvettu seurustelemaan, kun tää löytyi. Siis hän on niin kuin kestänyt tämän niin kuin syöpätaistelun, plus että hän kestää mun niin kuin huonon pohjoiskarjalaisen huumorin, niin Johannalle pitää kyllä niin kuin erityiskiitokset laittaa, ja mä tiedän, että mä saan turpiini tästä hyvästä, mutta joo, ei siis, se on ollut vielä mulla ihana tilanne, että mä oon löytänyt niin kuin tässä vaiheessa elämää uuden rakkauden. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos Panu, kun tulit tänne. Upea kuulla sun mahtava elämäntarina ja miten oot selvinnyt koulukiusaamisesta. Kiitos paljon. Kiitos sulle. Tässä on jo tämä legendaarinen
Ai sä oot päässyt Rytsölän kanssa samalle sivulle. Samat poikamies. Joo, ja kato, siellä on Litmanen ja Jussi Salonoja. Joo, ja katsomaan heti, kun no onneksi aakkosjärjestyksessä eikä muussa, että Ville Valo ja Ei Jummi. Jari Kor ja muu. Jaakko Rytsölä. Joo, No missä Santti Rytsölä on? Ei ole. Toinen ei ole halunnut. Niin, tai sitten se ei ollut haluttu. Olisiko se seurustellut? Sam Huu. Ei se nyt mullakaan estänyt sitä, että seurusteli. Että... Oliko tämä City-lehti? Se oli City. Joo, varmaan itsekin lukenut silloin tätä. Joo, nyt avautuu toi, niin mä mun tästä näyttää ton hetkinen lampsuuden Musta. Voi vitsi. Elää nyt sentään, niin kun rupeaa nolottaa siis. Tämä on kova juttu. Mustonen on IT-miljonääri, jonka omaisuus on pala arvokasta yritystä. Niin, että kun sanoin sitä, että olin sellainen hymypoika, niin tosta sitten löytyy, tämä on 2. tai 3. Mun itse asiassa luokanopettaja. Joo. Sen ajan luokanopettaja laittoi mulle tämän kuvan viime vuonna, että kiva, hän oli löytänyt noista. Niin, joo, siis mähän olin ihan sellainen siloposki. Mutta sitten tietenkin, niin kun tuosta puhuttiin tuo Intti, niin tästä mä oon vieläkin ylpeä, että siinä meikäläinen harjoituksissa sitten action-kuvassa, mutta kyllä siellä vähän niin kuin sisseessä posket hävisi. Okei, ei ollut sitten... Ruokaa ei ollut riittävästi. Ruokaa oli, mutta sanotaan, että exercise oli sitä enemmänkin. Joo. Mutta tällaisia kuvia. Kiitoksia, kun näytit. Ei mitään.